Tervetuloa Arskasakki tänne Pokemon Emerald Monodarkin viimeisen jakson. Minun nimeni on ArskaPel97 ja tänään päätetään meidän Dark-tyyppi juoksu Pokemon Emeraldissa. Ja mä en pääse tämän pallon kesken. Miksi? Ihan sama onna kuin Emeraldissa. Randomizer Arslokassa siis. Nyt on animaatiot pois päältä, mä oon nyt laittanut ne valmiiksi. Ja jos mun ääni kuulostaa hiukan oudommalta kuin mitä se on, se johtuu siitä, että mä oon just herännyt. Nyt, kun mä nyt tätä kuvaan, niin mä oon just niin kun suorittanut puolet mun ylppäreistä. Mut ylppäreistä puhutaan lisää maratonissa olevassa Marikakkasi Online-jakso kolmosessa. Mä en nyt niistä sen verta enempää puhu. Olis nyt liikan vuoro, että kaikki on level 51, jouduttiin grindaamaan ihan perkkuleesti ja ainoat, ne oli 4 Aircandyä, me annettiin Fenrirille ja Gamesille ne, koska ne oli vaikeimmat boksut kehittää tuolla Victor Roadissa. Helpoimmat oli sit Crawford, Chaos, Sheriff ja Käpymies. Nyt Käpymiehestä on tullut Shiftry, mikä on hyvä asia. Me saatiin se kehitettyä tuossa treenaussessossa. Ja sillä on nyt extra sensori. Sitten siis se kehittyy näin myöhään muita. Nyt on tiimi täyskehittyneenä liikaa varten. Ja kolmella tiimiläisellä on esineet. Eiköhän katsella, minkälaisia eläimiä täällä on. Fenrir level 51 Intimidate Brave. Sillä on Lax Essence, joka laskee vastustajan accuracyä. Ja me lasketaan myös attackia heidän accuracyä samalla, joten tää on statsin lasku Pokemon tämä meidän mait hieno. Siltä löytyy Crunch, Strength, Dig ja Iron Tail. Mä pistin Diggiin lisää PPtä, eli PP-upin annoin sille. Käpymies, vihdoinkin Shiftry, Chlorophyll, Calm. Näyttää Special Attackerin statsia, täällä voisi antaa jonkun fyysisen iskun, mutta en mä enää opeta mitään. Kikadrain, Extra Sensory, Faint Attack ja Croat. Tää on palvelun hyvin meitä tämä Croatti. Tosin grindauksessa mä en käyttänyt sitä kertaakaan. Gims, Kinai, Docile. Lupaavasti näyttää fysikalia, mutta specialikin pärjää. Shadow Ball, Faint Attack, Shockwave ja Calm Mind. Heiväsin Fake Outin hiiteen, koska en enää koennut tarvitsevani sitä ja ampetin sen päälle Flashin Victor Roadissa, kun mä ärsytti Outskinillä pelata pimeässä. Crawford, Shell Armor, Naivi, Crab Hammer, Brick Break, Sludge Bomb, Rock Tomb. Opetin Sludge Bombin ton divin päälle. Kun ei sillä tee mitään. Joos, Rough Skin, Quirky, Sea Incense, joka boostaa vesityypiskua, että surfi tekee enemmän damagea. Attakki näyttää korkeammalta kuin Special Attack, mutta ei haittaa. Oho, sorry. Kohta tulee Cerefvuoro. Surfi, Crunchy, Ice Beam ja Earthquake, siis Ice Beamin pistet lisää PPtä. Fenririn Digi ja Japsin Ice Beam sai lisää PPtä siis. Sitten Zeref, Pressure, Impish, level 51, Silk Scarf. Esineenä boostaa normaalityypin hyökkäyksiä, kun meillä on tää Slashi meidän voimakkaampana iskuna. Attakki on 143 ja Speedikin on hyvän kohtalainen. Slash, Aerial Ace, Shadow Ball ja Swords Dance. Eiköhän mä mennä sitten sisälle. Ja meidän hiilausesineet ovat tämän näköisiä. 50 hyperpotiona, 40 full healia ja 30 reviveä. Eiköhän me mennä nyt sisään, eli asiaan. Beyond this point, only those trainers who have collected all gym badges are permitted to enter. Trainer, let us confirm that you have all 8 the badges. Trainer, believe in yourself and your Pokemon and go forth. Se kuitenkin häviää. Turvat kiinni. Sehän nähdään sitten, niin sehän nähdään. Monodarkin Pokemon liiga starttaa tästä. Meikäläistä jännittää. Olisi pitänyt vaihtaa Pokemonia järjestystä muuten. Toi olisi ollut erittäin viisasta. Mulla on 5 leveliä isompia ja se on hyvä asia. Musta tuntuu, että laitetaan Crawfordi sisään. Okei, Double Edgen. Olisin pystynyt opettaa tässä. Olisin voinut opettaakin sen tolle Mightyanalle. Mutta ei mitään. Tehän Brick Break. Sen pitäisi tehdä paljon. Critical Hit, no. Cell Armor prokkaa meidän Critical Hitit, mutta se antaa Crawfordille krittejä. Loistavaa.
Attack turn löytyy seuraavaksi. Me voitais kohdata se Zerefillä, koska siltä löytyy Eriolais. Attack turn. Jos Shifteria ei oltais löydetty tässä pelissä, niin Attack turn olisi tullut tiimiin. Cotton Spore laskemia speediä. Mut me ollaan... Ei olla nopeampia. Oli just sanomassa, että me ollaan nopeampia kuin toi, mutta... Ei sit oltu. Yri olisi tappaa, no... Jäädään sisään ja tehdään toinen Yri olisi, koska... Sieltä tulee double teamia. Meillä on Swordtance boostit, niin ei haittaa. Sieltä tulee nyt Groudon. Mä vastaan tuleen... Crawfordilla, koska meiltä löytyy Break Break, ja mä osaan käyttää sitä. Jakso 8 on siis Moon of Darkin finaali, ja tän jälkeen alkaa sitten maratoni 21.3., josta minä puhun nyt sitten teille tämän videon lopussa, että mitä käy humman nimi, tehdä Sludge Bomb. Ja Sludge Bomb Poison on siis tässä geneessä fysikaalinen hyökkäys. En opettanut siksi, että se olisi joku spesiaal hyökkäys tai mitään. Nyt sä tulee Absolla. Musta tuntuu, että mä en vaivaudu vaihtamaan kehenkään, vaan Brick Breakia vaan käyttämään. Minä ei oikein kannata laulaa tässä sessiossa yhteen. Jaa, sinulta tulee se... Tämä... Sillä oli Maria. Unohdin. No mitäs? No kuinka nyt näin kävi? Minä hävisin. Eihän minä olekaan yhtä kova darkki käyttäjä kuin sinä. No, kuuntas mitä tää loseri sanoo. Seuraavassa huoneessa on kuule sellainen leikka, että huhuh. Oli yksinäisiä, joita minä tulin heidän kaveriksi ja minä... Opetin heille kaiken... Kaiken Hawaiista. Hawaii. Ei nyt meillä sen sanoo Kawaiin ja Hawaii. No sama asia. Melkein. Ja miksi mä en vaihtanut järjestystä taaskaan? Sieltä tulee Protecti. No me nopeutamme sitten siinä tapauksessa. Haha! Sinä et protektaa minua vastaan. Se tuttu juttu, kun Genessä 1-4-3 se Protect oli vielä sellainen, että se pystyy osumaan vielä 20 kertaa. Sieltä tulee nyt Banette. Me voidaan laittaa vaikka Gems, koska sehän on Ghosti. Darkia eikä tähän tehoon mikään, paitsi kutoskenessä Fairit tehoo Sableyehin, niin nyt voidaan laulaa tällä. Jaaha, sillä oli Villovispi. Jaa. En muistanut, olisiko se ollut tän Gene isku. Crutch. Mut se vei kaikki mun PP tosta. Joo. Ei voi mitään, täytyy antaa eliksiiri tolle feintatakille. Siblai. Sinun takia löytyy tommonen mörkö. No Sea Incense ja se tekee ihan hyvää damakea. Tehdään Earthquake ja se osuu vielä. Loistavaa. Panette taas. Me voitais kutsua periaatteessa kukaan vaan tänne kentällä. Laitetaan Käpymies. Sehän tulee olemaan tärkeässä roolissa. Mutta näyttää, Shift näyttää erittäin pelottavalta tässä versiossa. Krootti. Mä en tiedä, vaikuttiks toi Sunny Day tohon Krootin boostiin. Mulla olisi ainakin semmonen kuva, että se olisi ollut sellatti. Ja kyllä, yksi Krootti riittää. Otetaan toi toinenkin. Die. Ei sit. Ai, sillä oli Ice Beam. Oh shit. Ja tolla Citrusperillä ei kukaan pärjää. Se oli siinä. Critical hit. Kiitos. Tämä Tengu pelottaa sinut. Oh darn! Ei saa kiroilla lasten pelissä, Pope. Eikä nyt annat... Sydämetön muorion, sydämetön naikkone antaa kaikkensa. Onkohan toi sukua tolle Agathalle, kun niillä on melkein samanäköinen puku. Ikuisia mysteerejä Pokemonissa, jota emme koskaan saa tietää.
tässä vaiheessa, kun mä olen täällä, niin rekordaamassa, niin Pokemon rintamalta kuuluu sellaista, että Kokkenia on tulossa olemaan hiivatin paljon, mutta en ole katsonut yhtäkään traileria, koska mä en halua spoilantua mitään Kokkenista. No kyllä mä tuun hankkimaan sen, mutta suuri kysymys on, että teenkö mä sitä videoita. Riippuu siitä. Jos se on niinku semmonen samanlainen peli kuin Smash, niin en mä sit viitti, mut jonkun video mun täytyy siitä tehdä. Käytämme ensimmäisen hilassinen kesken matsin. Jaha. Me kuollaan seuraavaan icepooliin, niin ei sillä mitään väliä. Eikö kuolla? Mitä? Nyt se kuoli. Nyt me kuoltiin. Jaa, ei se hiilannutkaan. Meidän counterimme kuoli. Puhun nyt siis tosta jäätyypin kautta, kun meillä oli Iron Taili, niin me voitais nyt kaataa nämä Max Revive, mä en käytä championi vastaan sit vasta. Jahas, Taili. Sillä on kaksi Siiliota, kaksi Glaleeta ja yksi tämä. Kaksi Glaleeta ja yksi Walrein, niin. Ja me rakastuttiin tohon Ponzoon. Joo. Infatuationit meihin ei auta, mutta Shockwaveit paukutetaan läpi. Ja vie kuolet. Miten Blizzardi voi missata tässä heilissä? Sehän pitäisi olla 100% akkurasi. Glalie. Light screen. Se on nerokas paski aina. Ahaa. Mä haluun jäätyä. Se jos se mun juttu. Ei riitä. Nopeutusnappu pohjassa, mitä tämä nyt voita. Hiota lisää Fenririä. Oi, Iron Tail teki paljon. Hyvä. Yes. Lax Incense auttoi. Se Ice Beam meni hutiin. Walrein. Nyt me voidaan laittaa Crawford. Onks mä käyttänyt kaikkia boksuja tässä liigassa? Olen varma. Joo, olen. Walrein. Oskismos. Tehdään Rock Tombi. Se on nopeampi. Jos se nyt Crawford missaisi näitä Rock Tombeja. Circle. Me ollaan pulassa. Brick Break. Alkaisi se mursu kahtia. Apua. Heili, älä tee paljon. Brick Break tapossa. Ei, jätit just niinku minimaaliset henkiä. Käpymies. Ja imaisi mursu kasaan. Tengu tuli ja vei sinun mursusi. Teurasta mulle. You and your Pokemon. Kuinka tulisina teidän sielunne palaat. Minun jäiset taitot eivät sinun tehoa. No ei ainakaan tähän Tenguun. Sehän nähdään papparainen. Tässä vaiheessa mä sanoisin, että lohkari vierasee, mutta ei. Se vitsi jätetään ihan toiseen läpipeluuseen, joka tehtiin jo. Jaws aloittaa Shelgonia vastaan. Se käyttää Protectin. Vanha kunnon Shelgon. Heti ensimmäinen asia, minkä sinä teet, on Protect, koska et pärjää meitä vastaan. Sitten altaria. Tämä on Japsin sweepi. Aa, se selviston. Teppäs mun max damage, Japs.
Max damage. Kingdra. Aitaan Tseraphi. Koska jäätyypin hyökkäykset ei tehdä Kingdraan, koska se on Water ja Dragon tyyppiä. Nyt Slashi. Oi oi, kritikaali! Ja normaali tyyppi boosti Silk Scarf, niin nyt oli kyllä kultainen heittappu. Loistavaa, hyvä Tseraphi. Flygon Ice Beam, se oli siinä. Nelikertaisella superilla toikaan ei selviä edes. Salamanse. Mä aina inhosin tossa muissa peleissä, mutta se tapoit itses. Tämä matsi oli aika nopea, vaikka olikin aika pelottava vastus. Tervetuloa, Arska. Se onnottomuus siellä Sotopolis Cityssä, se oli loistavaa työtä. Mutta se kriisin sinä pistit loppuun ihan yksiksen. Ups! Ei olisi reilua, jos sinä olisit voittanut sen yksin. Katsos, kun sinä hoidit tämän situaation niin hienosti, että minä päätän nyt piestä sinut ja ottaa kaiken kunnian itselleni, että Arska kuoli. Hoenin vesiin. Tämän paikan ulkopuolella. Nyt sinä näytät kaikki taitosi minulle. Juuri nyt. Champion Wallace. Nyt on aika hänen tarttua. Irrottaa championin mitallinsa kaulasta ja antaa se minulle. Minulle, jolla on darkki Pokemonit puolellani ja yli 7 videon kokemus. Nyt hetki pieni, mä laitan johtoa mikki. Let's go! Wailord aloittaa ottelun. Jatle Blizzard heti ensimmäisenä veikkaisin. Eiku Raindance. Nyt kun tää champion musiikki on niin hieno, niin mä en viitti nopeuttaa. Sitä te ette kuulleetkaan Emeraldin mono. Tai kun emei kun tosta ette kuulosta tossa randomizerissa ollenkaan, niin se vähän jäi harmittamaan, ja sitä paitsi mä tein sen Windows Live Movie Makerin, mä tein kaiken Vegasilla. On helpottanut mun elämää ja mun suosiotani YouTubessa huomattavasti. Ja nytten ekstrasensori paukutetaan hiukan ja se tekee ihan kohtalaisen hyvin. Sit viimeistellään Kikotrainilla. Täältä löytyy se viskassi, joka me murhattiin tuolla Juanin salilla. Me tehdään sille sama homma. Sama käsittely ja Wailordi kaatuu. Wailord on ihan siisti Pokemon. Mä tykkään sillä. Käpymies 52. Milotic. En mä viitti vaihtaa. Eli sillä on Ice Beam. Jos sillä on, niin mä vaihdon sit Gimsiin. Sitten löytyy Shockwave. Me ollaan alilevuisia, huomatkaa. Toxic. Nyt mä nopeutan hiukan, koska Milotic on oikeasti paha vastus. Ice Beam, älä tapa Tengua. Kiitos. Ja miksi se tappaisi meidät, koska nyt se kyllä tappaa meidät seuraavasta, niin nyt mä vaihdan pois. Vaikka Crawfordiin. Toivottavasti tuonne mikki ei kuulunut mitään omituisia, niin koska tossa on kissa oven takana, se haluu sisään. Mä en päästä sitä sisään. Koska se on rasittava. Surfi tekee enemmän kuin se pystyy. Jahas, meidän Crawfordi menehtyy. Fenrir, tee sinä kaikkesi! Kuole! Noin! Fenrir sai tapettua kerrankin jonkun Pokemon ihan yksinään. Jossi sisään. Sä tulet Tentacruel, se on Special Defense, sillä on hyvä. Tengu
meiku käpymies, ei Tengu. Käpymies ja toi Gems ei saa siihen mitään damagea, mutta kun meillä on fysikaalinen earthquake täällä Jafsilla, niin mä uskon, että se tekee paljon. No se tekee oikein kohtalaisen verran. Ja Toxic menee huti. Earthquake krittaa. Tentakroeli alas. En tässä ole paljon enää jäljellä. Mitä täällä on jäljellä? Gyarados, Ludicolo ja Viskas. Me voidaan käyttää Maxellia. Tehdään se Crawfordiin. Sinä sait kunnian käyttää tämän esineen. Kukadroin tappaa meidät, veikkaisin. Ei tapa. Sitten mä voin tehdä vielä jotain damagea suku ennen kuin kuollaan. Noin. Kiitos Josh. Olit paras. Sinä saat nyt pysyä haudassa tämän lopun jakson. Ja nyt salainen ase. Sludge Bomb. Ja sillä oli itseäni. Pistetään liejut naamaa ja katsotaan selviikö kappa. Kappa selviää. Mutta kappas on poisoni. Kappa kuolee poisoni. Uhuu. Hyvä Crawford. Sitten. Tulee se Viskasi, joka me hoidetaan Tengulla, eli käpymiehellä. Joka on osoittautunut suureksi avuksi tässä liigamatsissa. Kari Tapio, hyvää päivää. Päivää. Ja näkemiin. Oho, se selvis. Hyper Beam, älä yritä. Toivottavasti mulla on Gigadronea vielä. Mä toivon ainakin, että mulla on yksi oli jäljellä. Se riittää. Gyarados on viimeinen Pokemon, laitetaan Gems. Gyarados on viimeinen Pokemon tässä matsissa. Hienot fiilikset tulee tästä Champion-musasta. Täytyy kyllä sanoa. Mutta me voidaan jo tässä vaiheessa jo ounastella meidän voittoa tästä läpipelusta, että fiilikset tulee vasta sitten oho. No nyt me voidaan laskea ton attackia sen verran, että oho, nyt me luulen kyllä, että me hävitään tämä ennen pitkään. Hyper Beam. Vitun Crawfordi! Kui sä nyt missasit se? Oh, critical hit! Hyper Beam! Nyt Rock Thump! Rock Thump! Ei, se ei riittänyt. Sludge Bomb. Mä laitan poisonit suhu, kuule. Nyt me nopeutetaan tää vaarallista toimintaa. Hyper Beam. Me kuoltiin. Lasketaan se attakki tyhjäksi. Nyt mä uskalla hyökätä. Ahaa. Se oli siinä. Critical hit. Se oli täysin turha. Miksi mä ounastelin voittoa? Sehän spämmi niitä Dragon Dancea. Mä ois pitänyt vaan tehdä suoraan tota... Et sinä mitään tiiriä saa. Et tässä enää. Fenrir, meidän starteri tuo meidät läpi. Tosi me vähän spämmitti revin meitä, mutta voitto on voitto kuitenkin. Minä champion hävisin loistavaa työtä. Käytit elegantisti niitä reviveitä. Kiitos Arska. Käpymies, level 52. Tseret, level 51. Gems, level 51. Crawford, level 51. Fenrir, 52, meidän starterimme. Ukamas. Ja Jos, level 52. Tervetuloa kunnian halliin, arvon Darkki-Pokemonit. Ja minä olen nyt uusi Darkmestari. Kyllä.
Peli suoritettu, pelattu 27 minuuttia ja 58. Kyllä, näin paljon minä olen aikaa kuluttanut tähän. Joo, minä en tätä puolesta tunnissa vetänyt ihan nopeutusnappia kyllä käytin suuriksi osaksi. Se oli tässä. Nyt perusjutut aina kun läpipelu loppui, niin mitä mieltä mä olin tästä? Monojuoksut piti tuoda takaisin, ja mä koin parhaaksi, että nyt tää oli se paras vaihtoehto, miten sen takas voidaan tuoda. Tuodaan monojuoksut takaisin. Olen todella iloinen, että mä olen päässyt tähän päivään ja tuonut nämä hienon sarjan, elikkä monojuoksut takaisin. Mitä mä olin äsken sanomassa? Mä menin sekoitin raiteilta, niin seko, menin ulos raiteilta. Putosin kärryltä. Olin osaus suomen kielellä. Joo, monojuoksut piti tuoda takaisin ja mä koin, että tää helmikuun piristä videona olisi nyt tämmönen 8 osan läpipelu. Ja syy miksi tää tulee nyt 25. päivä eikä 27. suunnitelman mukaisesti, jos menisi perjantai-lauantai säännöllä, johtuu siitä, että mä menen Jukikoniin seuraavaksi. Että te näette mut siellä, jos sinne on menossa porukkaa. Mä tiedän ainakin, että sinne on tulossa. Oskis tulee sinne samalla junalla. Mut sitten muista, en tiedäkään vielä, että ketkä sinne tulee. Mutta Oskis on tulossa sinne. Se on hyvä asia. Ja me ei polke meidän ohi, kun se suuttu. Kun se ei päässyt kattelemaan meidän Darkboxin hienoja kuvia. Mitäs seuraavaksi? Seuraavaksi olisi 21.3. Silloin mulla on ruotsin kirjallinen ja sen jälkeen mä tulen kotiin ja lataan teille maratonin ensimmäisiä videoita. 21. päivä se alkaa ja päättyy 28. päivä 8 päivän mittainen maratoni, jonka aikana tulee 50 videota. Tässä vaiheessa mitä mä nyt teen, niin on tehty 11 videota. Että mulla on aikaa vielä tässä tehdä niitä. Tässä vaiheessa, kun tää julkaistaan, niin mulla on hiihtoloma. Mulla on lukuloma samalla, niin mun pitää myöskin lukea kirjoituksiin. Et se ei oo vaan sitä, että mä teen videoita pelkästään jälleen ylläälle. Mun pitää lukea kirjoituksiin, koska ne on tärkeä asia. Jos mä en onnistu kirjoituksessa, niin mä en pääse lukiosta pois. Täytyy vielä sanoa teille tässä vaiheessa, että monojuoksut eivät ole tämän vuoden osalta ehkä paketissa. Saatan tehdä yhden monojuoksun tänä vuonna vielä, mutta en tiedä milloin, en ainakaan lähipäivinä. Koska seuraava uusi läpipelu on vasta tuossa, Satorivata. Kunnioitukset hyvälle miehelle. Koska seuraava läpipelu on siis vasta maaliskuun maratonissa ja mä en aio kertoa teille mitään, mitä siinä olisi. Nyt tää ruutu muuttuu mustaksi ja pistää tiendiä, mutta mulla on tässä teille vielä asiaa. Nimittäin mulle on tehty tämän, kun mä oon tehnyt tätä monodarkkia, niin mulla on tämän aikana tehty fanarttia. Tossa ruudulla ilmestyy nyt, tällä hetkellä, semmonen kuva, jossa on minä, glasionhattu päässä pitämässä marjoja käsissään. Tämä on niinku emeraldista suoraan otettu. Tämän piirroksen on tehnyt Lega! Ja Legan fanartti on nyt ensimmäistä kertaa, kanavan historian ensimmäinen fanartti on tehty minulle ja sen on tehnyt Lega. Kiitoksia Legalle, oikein, minun mielestäni oikein hyvä piirros, mä tykkäsin oikein paljon. Vaikka se sun mielestä olikin vähän semmonen, että sä et ollut kovin tyytyväinen siihen, mutta mun mielestä on tosi hieno. Tää jakso on muutenkin yli 30 minuuttia pitkä saakin olla, koska tää on finaali. Ei tässä enää muuta. Muuta kuin että kiitoksia katsomisesta ja toivottavasti tuli hyvä läpipelu. Mä toivon ainakin, että teillä oli jotenkin hauskaa kattelessa. Mä nyt unohdin niitä animaatioita päälle ja puhetkin on vähän sen sortista, että mitä arska sä höliset taas. Kyllä, minä yritän teitä hauskuttaa täällä, siksi minä olen tällainen tyyppi. Mutta me näemme seuraavaksi maratonissa. Ja ne, jotka tänne tulee Jukikoni, niin tulkaa morjestamaan. Meikäläinen odottaa teitä siellä. En tiedä, minä varmaan en tiedä. Saatan ehkä laittaa minusta jonkinnäköistä, minkä näköistä että mä näytän, niin sit mut voi metsästää sieltä. Metsästää, otatte keihät mukaan. Ei, älkää tehkä niin. Ei tässä muuta. Muistakaa tykätä, tilatkaa kanavia ja sitä rataa ja seuratkaa Twitterissä ja Facebookissa. Sitten on tiit semmosia.
Ei tässä muuta. Kiitoksia Emeraldin Monodarkista teille kaikille. Ruutu muuttuu mustaksi, alkaa taas title screenit. Game Freak, mä en halua, että se pisar putosi lampeen. Nyt riittää. Tää jakso oli tässä. Näemme maratonin videossa, se on morjens. Näin loppuun. Pari asiaa. Te luulitte, että tää video loppuu, mutta ei tää lopu tähän. Te luulette, että nyt tulee outotekstit, mutta nyt ei tuu. Katsokaas. Outotekstien jälkeen on vielä tämmönen pieni juttu nimeltä Maaliskuun maratonin traileri. Jos et halua katsoa traileria, lähde videosta nyt. Jos nyt taas jäit tähän videoon ja haluat välttämättä tietää, mitä maratonissa tulee sisällä, niin sinua on varoitettu. Nauti trailerista.